さあ、記念日に母も美波ディエタだね、惑星アオレリンゴンたちとmeidän luokse pikku Saddam Husseinin parturin poika, kuinka kukaan poika tuollainen aare olla poikaan. Se jotain siellä taas kummitädille tahto näyttää, kuin isänsä osaa parta veistä ja päätään käyttää, teki sali lukun. Tarhassa tälilee pieni poika, kuinka kuka poika. Tuollainen aarre olla poikaan, poikaan vaan jää häntä siunaamaan. Ja vielä kulkeissaan on kyllään enkeleitä maan. Parta veitsin lissahtaa, niin mukaan silloin mahtaa suojella. Apinoiden herra palaa alas pihan puista, meidän tulee varoa. Hullua koiraa veti kauhoista, kieto koko suvun. Sormiensa ympärille pieni poika, kuinka kuka poika. Tuollainen aarre olla poikaan, poivan maan käy häntä siunaamaan. Ja tiellä kulkeissaan on yllään enkeleitä vaan. Niin kukaan silloin mahtaa suojellakaan teitä. Sasha menee piiloon eteiseen, sieltä huutelee auffiin eteen. Ja tiellä kulkeissaan on yllä enkeleitä vaan. Jos parta veitsin lipsahtaa, niin kukaan silloin mahtaa suojellakaan teitä voimastaan. Käy häntä siunaamaan. Ja tiellä kulkeissaan on yllä enkeleitä rakenteita, vai on muuten vaan musta kukuria. Aika muuten täpäkkäli tyly meininki. Tää tyly meininki jatkuu nimittäin. Hyvät naiset ja herrat, meillä on seuraavaksi YUP-video luvassa. Tämä on ihan uusi video, täällä meitä odotellaan mulla alla. Joo, tervetuloa tosiaan tänne meidän... Jos me tuhat jalkaa alas tästä mahduttaisiin matkustamaan, niin me emme estyis löytämästä väkeä tuon puoleisen maan. Miksi pärskyy tuli huoret maan kuoret repeillä saa? Kas tuone lasta ikinuoret itsestään niin ilmoittaa. Ne meteliä pitää, vaan älä virka mitään. Joskus rikkoontuu rajat, kun juhlii vain ajat. Sillä meitä odotella mullan alla, meitä odotellaan siellä, odotellaan siellä. Ja vaikka moni ottaa innokkaana, niin ei mennä ihan vielä, eipä mennä ihan vielä. Ei ennen kuin on aika, ei, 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 ei. Kokee vanha mopse tuonen
virroilla verkkoja nyt pian täyttää lastia vene vetää. Aamuyö on hiljentynyt ja illan tullen iloa pitää. Soittolaulu tanssi ei lakkaa, jos katkee käsi ei tee mitään. Hän reisiluilla rytmiä hakkaa, oh, oh. Hän hakkaa vaikka viiteen, oh, oh. Sitten painuu hiiteen ja muutamat menkööt perään huomenna, sillä meitä odotella mullan alla, meitä odotella siellä. Ja vaikka moni ottaa innokkaana, niin ei mennä ihan vielä, eipä mennä ihan vielä. Meitä odotella mullan alla, meitä odotella siellä. Ja vaikka moni ottaa innokkaana, niin ei mennä ihan vielä, eipä mennä ihan vielä. Kun viimein vitkaan astun, enkä ehdi kohtaloa karkuun. Mä mustaan kuoppaan kompastun, pappi siunaa minut ja arkun. Ja oh, oh. Hän viittoo virsi tauluun, oh, oh. Silloin laulan kanssanne soraa suussa vielä yhden laulun. Meitä odotella mullan alla, meitä odotella siellä. Ja vaikka moni ottaa innokkaana, niin ei mennä ihan vielä, eipä mennä ihan vielä. Meitä odotella mullan alla, meitä odotella siellä. Ja vaikka moni ottaa innokkaana, niin ei mennä ihan vielä, eipä mennä ihan vielä, ei. Oli uusi video. Yhdistyneet Urbaanit Puaskarit, tervetuloa Jyrki. Kiitoksia. Te olette niin hienoja miehiä, että mä oikein nousen ylös teitä kättelemään. Mä katon suoraan silmiin. No näin juuri. Mutta aika pessimisti tuo on sanottu mun mielestä, jos miettii elämän asiat, että meitä odotellaan mullan alla. Että mitäs tässä räpiköimään, että jokainen meistä kuolee kuiteskin. Eikö ole aika niin kuin tommonen negatiivinen ote elämään? No en minä sitä niin näin. Kyllä mä ajattelen, että se on ihan positiivinen ote, koska kyllähän tietenkin se loppu määrittää sen alun ja siihen välissä tapahtuvat asiat. Kyllähän sinua viime kädessä loppujen lopuksi odotellaan mulla alla, mutta eikö se ole positiivista, että sinua odotellaan siellä? Niin. Että tämä ei niin kuin ainoastaan mene sinne ja madot syö, vaan tässä on tämä ikään kuin jonkinlaisen jatkuvuuden teoria tässä kappaleessa. Aivan. Ja mitä mä kuulin tuossa sisäpiirin tietoa, että se mullan alla on niin mukava olla, että teidän rumpali nukahti sinne videota tehdessä. Näin kävi. Miten nyt semmoiseen tilaan voi ajaa itsensä, että niin kuin nukahtaa mullan alle? Se oli niin pitkä päivä ja siinä niin kuin kaikin puolin väsyttävä ja ehkä Janne tunti olonsa niin kotosaksi siellä. Niin. Aivan. Ja hän oli varmaan niin onnessaan teidän uuden levyn julkaisemasta. Nimittäin tämä normaalien maihinnousu, niin kuin tämä historiankirjastakin tuttu tapahtuma, on nyt sitten Suomeenkin saapunut. Milloin se on virallinen tämmönen, niin kuin, päivä, julkaisupäivä ollut? Ensi maanantai on siis virallinen. Aivan. Ja nyt se saattaa olla hyvin varustetuista levykaupoista saatavissa viikonloppuna, mutta maanantaina se varsinaisesti julkaistaan. Te kuitenkin sitten julkaisitte eilen sen niin kuin, tommosena levyn julkaisukeikan muodossa. Mitenkä otti ihmiset vastaan uutta tuotantoa? Ihan positiivisesti. Ihan mukavasti. Ihan joo. Eivät lähteneet kotia kesken keikan. Aivan. Onko teidän ystäväpiiri kommentoinut tätä levyä? Mun mielestä tämä kuulosti siltä taatulta hyvältä YUP:ltä. Kuinka paljon olette itse miettineet, kuinka erilaista tämä on ja onko jengi huomannut mitään eroa? Kyllähän siinä jonkinlainen askel koetaan otetun sitten Oudon elämän. Tämä on ehkä hieman riffivoittoisempi, mutta kyllä me sillä tapaa jatketaan hyväksi havaitulla tiellä, ettei se nyt mitään todella radikaalia ole tapahtunut. Onko vaikea, kun te olette kuitenkin aika omaperäinen bändi, onko vaikea tehdä noin omaperäistä musaa toistamatta itteensä? Et jos tarpeeksi monta levyä tulee, niin saattaa tulla joku riffi käytetty sitten kolmekin kertaa. Niin on, totta kai se on se riski, mutta kyllä me esituotantovaiheessa on koetettu aika tarkasti ne pahimmat itsemme toistot sieltä karsia pois. Että niin kyllä se vuosi vuodelta pitää olla vaan tarkempana, ettei niin pääse käymään. Aivan. 20. päivä ensi kuuta alkaa sitten laaja Suomi, koko Suomen kattava rundi. Missä kaikkialla meinaatte käydä? Niin, Länsi-Suomesta aloitellaan. Että pohjoisimmalla ollaan, tarvitaan olla, tai pohjoisimmillamme ollaan ainakin Rovaniemellä, eikö niin? Joo. Se oli ainakin kartalla. Ei ole aikaisemmin käyty niin kuin ihan Lapissa asti, mutta nyt ekaa kertaa niin kuin sinne. Käytte katsoa, muuta on ollut, mutta emme yhtyeen. Niin, faneja siellä asti. Kyllä, kyllä. Toivon mukaan.
Tehän esiinnytte Ankkarokissa, niin kuin muun muassa Mikaela Metsokin esiintyi siellä, mutta esiinnytte Nylon Beatin kanssa. Jatkuuko tämä yhteistyö vielä tuommoisen jälkeen? Se on mysteeri tässä vaiheessa, me emme tiedä. Niin, ei ole mitään sovittu, mutta ei sitä ole niin kuin ainakaan mitenkään virallisesti haudattu. Aivan, oliko siinä mitään tarkoitusta julkaista sitten Nylon Beatin kanssa mitään? No ainakaan tällä erää, täällä kun joku pahasuinen herra huutelee nimenomaan. Niin, huuteleekohan ne mulle vai teille? No täytyy toivoa, ettei nyt meistä kenellekään, mutta niin kuin sanottua, niin ei me mitään olla sovittu vielä tässä vaiheessa. Mutta toisaalta emme me katso sitä ulos suljetuksista mahdollisuutta, etteikö me voitais tehdäkin. Niin sitten ei oikein hyvä maku, että siis sikäli, että niin kuin olisi varmaan ihan mukava joskus jotain. Aivan. Mä muuten sain eilen tuon Hybrid Childrenin pahasti lankaa, kun puhuttiin rundeilla. Mä kysyin niiltä, että tiedättekö te, eli muistatteko te, mistä teillä on seuraava keikka? Mä oon kysynyt saman kysymyksen teiltä. Helppo muistaa, kun se on tänä iltana Espoossa. Mutta sitä ennen tekin menette lankaa, nimittäin teidän keikka jatkuu täällä. Mä pyydänkin teitä tänne stakelle, nimittäin tämä seuraava biisihän on Lihavia luurankoja. Sehän itsessään pitää jo meikäläisen olemuksen sisällä, että aikamoinen luuranko, mutta toisaalta aikamoinen läskipää. Olkaa hyvät. Tässä heiluu Helsinki, hupaisa pikku kaupunki, käy täynnä turhaa toinapaisuen, turvoten. Horjuen. Se huohottain opettaa, ei hetkeä hukkaan heittää saa kapitalistin kuvasti. Kertoo sen, suurin on kaunein. Siis paisu ja tulosta tee, niin että järki sumenee. Ei suurin ano armoa, vaan korkeintaan kuollessaakin muistuttaa. Pavlovin me käymme suorin rintamin päin palkintoja, makeita historia ja maiden katoava kunnia. Annamme oman aikamme materiaalle kaikkemme ja lapset tulkoot jälkeemme, he tietävät sen, missä on arvo ihmisen. Toista minä. Mutta mitä jää? Lihavia luurankoja, korkeimman kukkukonnotan voittaja. Mitä jää meiltä jälkeemme? Kasa lihavia luurankoja, korkeimman kukkukonnotan voittaja. Ja mitä jää meiltä jälkeemme? Kasa lihavia luurankoja, korkeimman kukkukonnotan voittaja.
viime viikaten keskertoistalomme, jos sitä tuskilta selvitessään. Se isän hengentä jengi sitten kadulle lehti, minäkin kiiruhdin ikkunaan. Samassa sataman laiva tuivat, missä ne normaalit saapuivat. Ja valot hiilat autoissaan kävivät katuja lakaisemaan. Vieras mies tuli taloon, joudun outoon valoon, sillä hän on normaali enpää. Vierailla voimillaan kaikki valtaa, tässä ei kukaan muuta, ei kuule, ei nää. Niin nousi äitikin niiden maan, minä ja argumentin saan. Ei enää kotiinsa kaivannut, kun löysin normaaleista ystävää. Kun valoisinkin elää vielä, mietin usein kuinkahan meille siellä kuolleiden maassa käy. Ikuisen unenko sai vai vallitsevatko normaalien lait? Sen kun puhdistukset riehu öisin, kun liikkua ei saa. Se mikä viime viikolla saatoi normaalia olla, nyt on kuolemaakin pahempaa. Niin uusi valta uudet lait vaatii, ja heidän mukautumaan vaatii. Ne laittaa normaalien merkin lihaan, ja tulee melskaamaan meidän lihaan. Normaalien joukossa, normaalina olossa, elo on unelma loputon. Silloinhan tätä voi sietää, mutta mistäpä tietää, mikä huomenna normaalia on. Kun suuri johtaja keksi, että punaiseksi värjättävä on kansalta päätin. Minä menen ehkä soutumeen kaukaisella ulavalla näät. Voitte tuttuun tapaan ne jatkaa, minä minne tahansa teen matkaa. Minne ei normaalien soimaukset soi, missä ei lupa normaali olla voi. Minne ei normaalien voimaukset soi, missä ei normaali olla voi. Missä kunta voisitkin elää vielä. Mietin usein, kuinkahan meille siellä kuolleiden maassa käy. Ikuisen onenko sai, vai vallitsevatko normaalien lait? Kyllä. On se. Näin voi sanoa. Haluatko sä lukea ekan faksin? Voin mä lukea.